Tervetuloa ja tänään meillä on tyylikkäästi voisi sanoa, että unboxausvideo, mitä sisältää tämmönen kapistus. Lukee, että Seishin aika isolla. Eiköhän aleta boksailemaan tää auki. Tähän on hyvä käyttää tämmöstä terävää lapinpuukkoa. Katsotaan miten löytyy. Keräilylista ja sen semmoset. Paketti paketin sisällä. Saanko tätä heidän ulos? Seishin Vory. Eli tämän näköinen paketti sieltä tuli. Laitan tsiikaa, mitä tää kaiken kattava valkoinen aika tyylikäs paketti sisältää. Tää sanotaan, että täällä oleva drone painaa 1,9 kiloa. Ja sillä on tunteroinen tunnin verran sietokykyä akussa. Ja mitäs muuta? Okei. Eli tuon näköinen drone sieltä pitäisi löytyä ja löytyykin. Joka on tämmöisessä aika siistissä suojapaketissa. Se on tämmöinen kantokahava. Aika makian näköinen systeemiä. Tsiikataan mitä täältä löytyy. Tämä on paksin sisältä. Mekin aukaisen. Oho, ensimmäistä kertaa tämän. Eli täältä löytyy sukellusdrone, joka on kaiken kattavuudeltaan tämän näköinen kapistus. Siinä on täällä perässä kaksi ajomoottoria. Sitten sillä on täällä keulassa ja täällä niin pari moottoria, jolla sukelletaan. Ja en tiedä mikä näistä moottoreista, mutta veikkaisin, että näillä keulamoottorilla säädetään tätä dronen kulumaa, koska tuossa ainakin mitä on tutustunut, niin sitä voidaan säätää sillä vejalla joko näin tai näin 45 astetta. Tuosta syöksyy reiistä vesi sisään. Sillä on tuommoiset vesi sisään ja persauksesta ulos, eli ajomoottorit niin sanotusti. Sitten täällä on perässä tämmöinen kumituluppa, jonka takaa löytyy tuommoinen liitiosa. Ja tuohon liitin hässäkkään pannaan kiinni eli tämä on langallinen kapistus. Pannaan kiinni seuraava kapistus, mikä sieltä löytyy. Tämä on tämmöisessä hauskassa pehemusteessa. Hyvin pakattu täytyy sanoa. Se pannaan tähän kiinni kaapelilla. Eli tämä on poiju, joka jää pintaan. Siitä lähtee tuonne pohjaan. Pannaan kiinni löytyisiköhän täällä? Olisi aika noloa, jos ei löyty, mutta löytyy totta kai. Viisitoista metriä kaapelia. Ja näkyy jotakin O-renkaita näkyy olevan ja varantuluppa tuossa. Elikkä aika hyvä setti. En tiedä mihin tuo O-rengas näkyy tulee tähän kaapeli ympärille. Toinen näistä pannaan kiinni tuohon. Varmaan tähän poiju, en tiedä kyllä kumpi. Tää voisi olla tänne dronen persaukseen. Tai sitten ei. En tiedä. Ei tää nyt oikein istu tähän. Vai istu? Ei istu. Opettelee käyttää sitten sen ruoan kiinni. Ja tää on se pinnalle jäävä osuus, eli tää menee.
Tää pitäis nyt lähteä vissiin käyntiin. Paitsi että en tiedä, se varmaan pitää ladata tuo akku tuohon. Meinaa. Se tulee jotakin näin. Kätevä. Jätetään se siihen öökailemaan. Ja katsotaan mitä muuta täällä on. Täällä on joku tämmönen hieno... hieno systeemi. No nyt on! Nyt on komea. Elikkä tarra-arkki on voi... Mulla on itse asiassa olemassa tälle samalla. Semmonen boksi tehtynä, johon se tulee sitten käyttöohjeet ja pakkauslista ja joku tämmönen sertifikaattihässäkkä. En tiedä mikään, koska se ei hyväksyntä. Eikä ne sano, että käyttöohjeet on ihan yhtä tyhjän kanssa. Mutta aika nätti paketti. Sitten täältä löytyy laturi, joka on mallia, sano se, tämmönen. Eihän tämmöisellä voi Suomessa olla. Mutta on meillä täällä useampia näitä päitä, elikkä tää varmaan jotenkin tästä skruvataan ikään kuin näelle. Tuolla on nappi. Joo. Sitten saa tuon pää irti ja voi panna tää eurooppalaisen pää tänne. Nyt on niin hienoa teknologiaa, että täytyy sanoa, että no nyt sitä pystyy lataamaan. Ja tässä tapauksessa sattumoisin tiedän. Ja tätä kapistusta ladataan vain ja ainoastaan tästä dronen persuuksista. Eli tässä dronessa on akku täällä sisällä. Tässä poijussa ei ole mitään mitään wifi-yhteydellä sitten tuohon puhelimeen, mutta meitsi meinaa modata tästä semmoisen version, että tätä pystytään ohjaamaan tommosella pleikkariohjaimen tyylisellä. Katsotaan sitä sitten joskus, miten se onnistuu. Ja nämä moottorit on suojattu tommosilla ritilöillä, mutta mitä noita videoita näistä katselin, nämä ritilät päästään aika isoa kamaa tuonne sisälle, joten näihin näyttelevän e-päillä myynnissä myös semmosia suvoja näihin. Näin, elikkä tämän näköinen kapistus. Siinäpä se hurjimmillaan. Unboxattu vehe. Muistakaa panna kanava seurantaa. Ja siellä tulee näkymään näitä Jason Dory kuvauksia ja videoita muutenkin. Kahku ensin saadaan jää pois järvestä ja jokisista. Ja tämmönen tää on.